mä jäin työttömäksi tuossa pari kesää sitten. Ja sitten mä halusin tota noin niin, työharjoitteluun johonkin, jolloin päiväkotiin. Ja mä löysin niin kuin päiväkodin, minne mä halusin mennä, ja ne oli, että työkkäri kautta voisit mennä sinne töihin. Ja mä sitten soitin työkkäriin, että mulla olisi niin kuin paikka valmiina, että onnistuisiko tämmönen, ja se sujui kyllä tosi nopeasti. Että mä menin sinne varmaan tyyliin seuraavan päivän tai jotain tämmöistä, ja heti niin kuin oli paperit valmiina ja tällai. Ja tota, sit mä, ne oli just sillä lailla, että mä voin niin kuin mennä sinne päiväkotiin ja jäädä sinne, jos mä haluan, mutta että siitä, kun mä menin sinne päiväkotiin tota työharjoitteluun, niin pari viikon päästä siitä olisi niin kuin alkanut sitten semmoinen joku kurssi, joku tämmöinen työvalmennuskurssi, joku tämän tyyppinen. Että niin kuin, että jos mä sinne haluan mennä, niin siitä saa paremmin niin kuin työttömyystukea ja kaikkea tämmöistä. Mä olin sitten, että no mikä ettei, että kyllä sitä rahaa nyt aina tarvitsee, niin kuin, kun ei asu kotoa tai asuomilla ja kaikkea, niin kyllä se raha tarpeeseen tulee. Ja se kurssi oli niin kuin, se kesti mun mielestä vähän päällä kuukauden, että ensin me oltiin 2 viikkoa siellä niin kuin kurssilla, ja sitten siitä alkoi niin kuin 4 viikkoa työharjoittelu. Ja tota, se oli mun mielestä niin kuin aika hyvin niin kuin järjestetty, tai sillä lailla, että ei tarvinnut itse etsiä periaatteessa, tai sillä lailla, että joku toinen niin kuin tukee sua siihen, että joo, että hän on hyvä tyyppi, ottakaa hänet töihin. Ja sitten sen työharjoittelun jälkeen mä pääsin sit sinne samaan paikkaan töihin, ja olin siellä jonkin aikaa töissä. Ja no sitten aina jos oli jonkin aikaa, niin kun, että ei ollut vuoroja tai jotain, niin kyllä mulla ainakin soiteltiin aika ahkerasti just työkkärästi, että miten sulla menee. Ja niin kun, että just, että haluuks, niin kun, tai onks työttömänä, niin kun, että tarvitseeks jotain, just jotain, no, jotain tekemistä. Niin kun, tai just, että on kaikenlaisia kursseja, ja kyllä mulla tuli kerran joku kirjekin, että nyt olisi tämmönen kurssi, että jos haluat mennä tällain. Ja tota, no sit mä pääsin toisiin töihin. Tällain, mutta on mulla nytkin just, tai siis mä soitin niinku työkkäriä, että mä oon asunut työpaikalla, että en mä tarvitse niinku enää, tai niinku, että en ole enää työtön. Ja no niin, sit ne mä olin sieltä, että hyvä juttu, et ilmoittele sit taas, jos sä oot työtön, et he sit niinku hommaa mulle jotain, mut kyllä mulla ainakin niinku sinänsä on ollut ihan, et just, et jos jää työttömäksi, niin et on aina niinku sit löytynyt jotain tekemistä niinku aika helpostikin, et ja niin kuin aika nopeasti. Et. Okay. Kiitos.